Nyt se on ok, Villelle. No kun mä vähän koitin tappaa sua. Vähän koitin, sen takia mä en luottanut sut mun selän takana, saatan. En mä tota... Jos kaikki muuttuu. Mä oon tulossa sinne, mut Rani jäi tonne. Mä ihailen Aleksin peppua täällä. Ja sä ihailet tää. Mä koitan lyödä. Nyt liikettä. Okei. Mulla on luota. Ei! Mä näet täällä ketään muuta. Teemu. Sä oot sinä. Ei. Minä? Okei. Nyt tehdään tällaiset. Ville, mitä sä luulet? Onko se minä? En mä kokeilu. Mä kyllä vähän epäilen Radii. Pelät Radii, et epäile mua. Häh? Kumma jää? Se on Teemu. Se on minä. Mä oon tulossa ainakin terroristitunnistamaan. Mä oon. Mikään paskaa, se on minä. Mene sit terroristin tunnistamaan. Kuka haluaa mennä eka? Mä ehdotan niitä. No, Farsuni on tuoli jossain. Te kaks ootte täällä. On. Tätä tulee Farsuni. Täällä. Niin, mut missä Teemu on? Jaa. Teemu on... En mä tiedä, menkää joku sinne tunnistimään. Teemu on siellä. Jumalista. Noi, mä olin kuollu, minäkään paskaa. Mitä te sanon oikeastaan? Just tän takia. Ei kukaan nähnyt kuolemaa. Enempää. No kun sä sanoit, että menkää sinne. Saatana. Tänne, mistä kaikki ootte.